24. joulukuuta. Minä kiitän sinua siitä, että olen tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, sen minun sieluni kyllä tietää. Minun luuni eivät olleet sinulta salatut, kun minut salassa valmistettiin, kun minut taiten tehtiin maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idussani, minun päiväni olivat määrätyt ja kirjoitetut kaikki sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Mitäköhän saamme kalenterista tänään jouluaattona? Täällähän on tyhjä paperi. Tämän täytyy merkitä jotakin. Ei tehtäviä tälle päivälle. Ehkä kaikki tehtävät on nyt annettu ja voimme rauhoittua Jeesuksen seimen ääreen. Ihan niin kuin tämä tyhjä paperi on alku Jeesuksen ihmeelliselle elämälle täällä maan päällä. Samanlailla meidän elämämme on joskus alkanut Jeesuksen kanssa. Meidät on kutsuttu hänen seuraajikseen. Oli hän sitten juuri syntynyt, teki hän ihmetekoja, tai nousi hän takaisin isän luo taivaaseen. Lähetti hän pyhän henkensä, ja on hän tuleva joku päivä vielä takaisin. Tämä tyhjä paperi olkoon sinulle uusi alku, uusi armon alku tänä jouluna Jeesuksen ristiltä. Puhukoon hän sinun sydämeesi, sinun elämääsi, sinun päivääsi, merkityksellisin tavoin, kaiken hulinan ja hälinän keskellä. Oikein siunattua ja ihanaa jouluaattoa sinulle, missä ikinä oletkaan ja miten ikinä sitä vietätkään. Jeesus on sinun kanssasi.